Ismo Laitala. Hei, kädet puutuu. Voisiko vähän huilata? Sanot vaan, niin mä nostan ne takas ylös. Onpa virkistävää, kun meillä on täällä tällaisia ryöväreitä. Hilja. Mä ajattelin vähän hiljaa. Salla. Nää sipsit ja suikerit on mun lemppareita. Mites popcornia? Ja siideriä pitää olla myös. Mites toi makea puoli? Mieluummin keksiä vai karkkia? Karkkia. Mä laitan teille mun lempparin. Haluut säkin levyn? No mielellään. Haluut sä turpaas? Haluut sä turpaas? Voit ottaa meistä kuvan, jos se sopii. Sopii. Kiitos. Mahtavaa. Mä lähden tästä nyt töihin. Onko sun näyttö? Kiitos kaikille. Heippa. Moi. Heippa. Hei hei.